5. luku joulukalenteria. Ja tässä on enää 19 päivän joulu. Ja ehdotellaan niitä peleissä vielä 5. joulukalenterijakson aikana. Jos on sen, että teen talvispesiaalin, niin sitä ei tule. Ja ei, katsotaan jos minä teen jouluspesiaalin. Jouluspesiaali todennäköisesti on jouluautomaidei. Mutta ei ole vielä tietoa. Mutta tosiaan 5. luku ja huomenna itsenäisyyspäivä. Suomi täyttää 98 vuotta. Ei tässä oikein muuta. Mutta no, mitäs muuta? 5. luku ja hyvää joulunatotusta. Ja se on